Morjens. Mun nimi on Teemu ja tää on mun kanava Lonely Urbanex. Tänään tutkitaankin vähän poikkeuksellista paikkaa, että kyseessä ei ole mikään hylätty maatila tai joku muu rakennus, vaan me tutkitaan tänään tällaista hylättyä, olisiko tää nyt joku väestönsuoja tai joku muu vastaava tämmönen viritelmä, että siinä on ihan hitosti tuolla päällä niinku kiveä päällä, se on 10 metriä ainakin tossa katos. Sitten tämä luolahan jatkuu tästä melkein 50 metriä tonne sisälle päin. Niin lähdetään kattoon sisälle päin, että miltä se näyttää. Näin päin käännetään, ei näy enää tyhmä setän. Tuossa on tosiaan kymmenkunta metriä kiveä päällä. Täältä löytyy tämä väestönsuojan suuaukko. Et siinä on noita kaikki putkisysteemeitä menee. En tiedä mitä kaikkea. Et ovella näyttää olevan paksuutta tuommoinen 5 senttiä ja takuulla on painava ovi. Mennään tästä. Tässä on niin sanottu eteinen. Et siellä on jotain sähkökojeita tuossa. Mittaritaulua näyttäisi olevan ja ei ole kyllä päällä ja jotain uudempaa tekniikkaa ja tässä on vielä tämmönen, en tiedä mikä tää on, joku varmaan tietää katsojista, kertoo meikäläiselle ja siinä on toinen ovi ja se oli kans se 5 senttiä vahva terästä. Mennään tästä sisälle. Katsotaan riittääkö mun lampusteho, kun täällä on todella. Tuolla näkyy perä tuo. Se on 50 metriä suurin piirtein. Täytyy sanoa, että tässä mun lampus ei varmaan riitä teho tänne, kun täällä on kyllä tosi pimeä. Siitä on varmaan tullut vettä tai jotain. Ja onko tuonne sitä ruiskutettua betonia tuossa seinissä. Mennään tästä seinän vierestä, niin näkyy vähän paremmin. Tämä on ihan hienon näköinen paikka. Mutta aika tämmöinen kriipimesta, että en mä tänne välttämättä yöllä tulisi yksi, että sen verran jänishousu on. Tässä on joku tämmöinen valettu koppi. Mikähän se mahtaa olla, käydään kattoon. Niin, täällä on niinku sähkökaappeja. Aika hyvin tollanen vesi valuu sähkökaapista, niin ei vaikuta kovin äkkiä niinku turvalliselta viritykseltä. Ja täällä on vanha hellakin. Strömberi hella. Lääkekaapissa on varastoituna sulakkeita. Niitä on varmasti täällä poksahdellut, kun ne kostia. Siinä on joku tuoli. Tiedetään nyt tämä tästä seinien vieriä pitkin, että valitettavasti ei tullut nyt parempaa lamppua mukaan, eikä mulla kyllä olekaan. Ai saati. Katsotaan tuosta. Täällä on joku tämmönen peltikattohässäkkä, että olisiko sieltä vesi tullut lämpö muovilla suojattu. Että vaikuttaa säkkiä, että tämä ei välttämättä ole mikään väestönsuoja, vaan tämä liittyy jotenkin armeijan touhuihin. No, täällä ei oikein niin kuin muuta ole kuin tämä luola ja jotain pientä juttuja, että nyt mennään pimeydessä kohti valoa. No, onneksi kukaan ei laittanut ovea kiinni ja pöngännyt. Täällä olisi ollut aika ikävät oltavat. Noin päästiin ulos täältä.
Noi. Elikkä siinä oli väestönsuoja tai joku muu varastosysteemi. En tiedä mikä oikea käyttötarkoitus oli, mutta minä lopettelen videota tähän ja kiitoksia kun katsoitte. Tilatkaa kanava ja mukavaa syksyn jatkoa kaikille. Morjens!